Ciao! Ciao! Mikä meininki? Hyvä, mikä sulla? Mulla menee hyvin. Loistavaa. Tänään me kuvataan Satankoon spessu ja se on... Pakarajumppa. Mä en treenaa, Pärjää tekee jumppa itse, mä jakelen ohjeet vähän vierestä. Kyllä. Mennään tsekkaa, mitä tämä tuo. Mennään tsekkaan. Eka liike. Kuminauha kävely. Eli kuminauha kaksin kerroin ja annat sen sinne polvien alapuolelle. Hyvä. Sitten polvia vähän ulospäin, supistetaan molempia pakaroita. Tehdään pieni kyykky, eli vähän vedään lantioon ja hanuriin taaksepäin ja annos nadiskoukusta. Koko liikkeen ajan supistetaan molempia pakaroita. Me tehdään tämmönen T-kävely, eli kävellään noin 10 askelta eteenpäin, sen jälkeen mennään vasenjakelilla noin 6 askelta vasemmalle, takas keskelle, oikealle, takas keskelle, sitten 10 askelta taaksepäin. Tehdään koko setti 4 kertaa. Koko aika molemmat pakarat supistuneena niin kova kuin lähtee. Hyvä! Ihan rauhallista kävelyä, ei oo kiire. Koko ajan molemmat pakarat vaan niin kova supistuksessa kuin pystyy. Otatte vielä vähän lyhyempi askeleita. Vähän. Askeleen määrällä ei oo niin väliä. Kunhan tehdään vaan setti ihan loppuun saakka sille, että pakaroista tuntuu. Tosiaan ihan rauhallisia askeleita ja katsokaa, että kuminauha ei löysty missään vaiheessa. Eli myös kun mennään tuonne oikeaan jalkaan, niin tää vasemmassa jalassa pysyy myös se supistus koko ajan. Se ei löysty se kuminauha missään vaiheessa. Pysyy molemmissa pakaroissa supistus koko ajan yllä. Hyvä. Seuraavaksi supersetti, yhden jalan kyykyt ja askelkyykyt. Aloitetaan yhden jalan kyykyllä. Eli toinen jalka vähän täällä edempänä, paino koko ajan etumaisen jalan kanta päällä. Pidetään polvi paikallaan, tai toinen jalka voi olla ihan rentona tuolla edessä. Tekee hyvä ryhti, rinta ylös, hartiat taakse ja alas, pää suoraksi. Kroppa on täällä suorana. Ja lähdet siitä sillä oikealla jalalla nyt kyykkäämään. Hyvä. 90. Jep, ja sieltä takaisin. Tangosta pidetään kevyesti kiinni. Eli ihan kevyesti täältä kiinni, ei vedetä itseämme, pitää tuosta tangosta ylös, vaan pyritään kantapään kautta pakaraa supistamalla tulla ylös. Jep. Jotain 10 toistoa per jalka. Sen jälkeen askelkyykyt. Sitten superina askelkyykyt, eli hyvin paljon samoja ohjeet mitä äskeisessä liikkeessä. Jota pitkä askel eteen, että aktivoidaan pakaraa enemmän. Paino taas etumaisen jalan kanta päällä. Polvi ei osu maahan, jää ihan snadisti maanpinnan yläpuolelle ja sieltä vaan suorilla askelilla. Jatkuvilla askelilla eteenpäin. Hyvä.
Hyvä. Sitten seuraavaksi ihan next level pakaraliike. Eli ihan samalla kuminaa kuin oli siinä ekas liikkeessä. Olkaa hyvä. Sitten mennään makaamaan tuohon penkille. Jep. Ja liike lähtee siitä, että taas vähän niitä polvia ulospäin, että molemmat pakarat supistuu. Jalat lähtee koukusta, varpaat ja snadisti ilmaa. Jep, ja lähdetään sieltä suoristaan jalkoin yläviistoon ja samalla supistetaan molempia pakaroita niin paljon kuin lähtee. Ihan rauhallista toistoa. Jep. Pakarat menee aivan kivikovaksi tossa. Silleen, että säikeet näkyy hanoista. Hyvä. Taas toista määrällä mitä väliä, tehdään vaan niin paljon kuin pystytään. Varmaan tulee about 15-20 toistoa ihan rauhallisen liikkeelle ja kunnon supistuksen. Ihata. Seuraavaksi pakarapotkut taljassa. Tärkeät seikat. Pidetään keskivartalo täällä ihan suorana ja tiukkana koko ajan. Ei lähdetä tänne hakemaan mitään isoa kaaria. Keskivartalo tiukkana. Varpaat snadisti ylös. Periaatteessa tehdään liike kantapää edellä. Antaa kunnolla venyt tänne eteenpäin. Ja sieltä ihan rauhassa pakaraa supistumalla. Jalka ylöspäin. Ja kunnon rutistus pakaraa tuolla ylhäällä. Ja ihan rauhassa edelleen pakara supistuksessa tuodaan jalka taas alas suoraksi, kantapää edellä. Ja sieltä taas ylös. Yes. Nätti. Good stuff, man. Hyvä. Sitten viimeinen hyvä finisheri tähän loppuun. Eli tää voitantajia periaatteessa 3 eri vaiheessa. Eli ensimmäinen vaihe, kädet lantiolle tai tuohon eteen, tehdään pelkällä pakaralla duuni. Eli sieltä tuot niin leveälle, kun saa supistat pakaraa, tohon takaisin, pysyy jännitys koko ajan pakarassa. Sitten kun tässä ei enää saa yhtään toistoa, aletaan käsin vähän avittaa, eli kädet kiinni kapuloihin. Ja taas tässä niin paljon kun tulee. Sitten kun ei tässä meinaa enää tulla, nojaat eteen niin paljon kuin tulee. Ja sitten taas kun tässä ei enää tule yhtään toistoa, tehdään vielä 2 pudotusta tuohon loppuun. Eli tiputetaan vähän painoa pois ja jatketaan tässä samassa asennossa. Se on good stuff. Hyvä, koko ajan vaan painon liikkeessä, pysyy jännitys siellä pakarassa.
taas ja hajottaa. Ihan hanurista ja Siinä oli 100k pakarapumppu. Joo, kyllä noin liikkeen pakarat turpoo. Kiitos taas, että tulit tänne. Ei mitään. Ja jos teitä kiinnostaa bodaaminen, treenivinkit, osaatte Lontoota, käykää tsekkaa mun kanava, se löytyy siitä description boxista alapuolella. Laittakaa tonne alas kommenttiin, millaista videoita haluatte nähdä meiltä. Onko se sitten lisää pakaroita vai käsiä vai olkapäitä vai mitä. Mutta eiköhän tää ollut tässä. Käykää tsekkaa tosiaan se Ronin kanava ja Instagram ja kaikki tää, mitä tiedätte. Toivottavasti diggasitte videosta, haipatkaa ja subscribeatkaa, niin me nähdään taas pian. Ciao! Ciao!